Kuningastalot suorittaa lämpökuvauksia niin suurissa kuin pienissä kohteissa. Lämpökuvauksilla voidaan tutkia rakenteiden kuntoa ja toimivuutta pintoja rikkomatta. Lämpökuvauksilla havaittavia asioita ovat ilmavuodot, eristeviat ja puutteet, kylmäsillat sekä kosteus- ja homevauriot rakenteissa. Jokaisessa rakennustyypissä on omat tärkeät erikoishuomiota vaativat alueet. Suurissa kohteissa on tärkeää esimerkiksi tutkia elementtien liitoskohtia. Elementtirakennuksissa voidaan myös esimerkiksi tutkia onteloihin kertynyttä kosteutta tai kuorielementtien vuotokohtia, kun rakennuksen seiniin on kertynyt kosteutta. Lämpökuvaus on erityisen kannattavaa suorittaa rakennusvaiheessa. Lisäksi lämpökuvauksista on myös paljon hyötyä ostaessa, myytäessä tai korjatessa asuntoa. Hyvässä kunnossa oleva rakennus on hyvä ja turvallinen sijoitus ostaa. Ja vastaavasti hyvät tutkimuspaperit saanut kohde on helpompi myydä tulevaisuudessa. Lämpökuvauksissa käydään koko rakennus läpi ja kaikki puutteelliset tai vialliset kohdat analysoidaan ammattilaisen toimesta kuvausten jälkeen. Jos havaitsemme puutteita ja vikoja, kerromme, mitä niiden korjaamatta jättäminen voi aiheuttaa sekä miten kunnostamiset voi toteuttaa ja mitä hyötyä niistä on tulevaisuudessa. Meillä Kuningastaloilla on useita valmiita tuotteita erilaisiin tarpeisiin. Tutkimukset suorittaa aina VTT:n-sertifioima ammattihenkilö ja raportit ovat oikeuskelpoisia riitatilanteissa. Rakenteilla olevassa rakennuksessa tutkimusten suorittaminen on kaikista kannattavinta, tehokkainta ja vikojen korjaaminen ylivoimaisesti edullisinta. Kun rakennusvaiheessa löydetään vikakohdat, niiden korjaaminen on edullista, helppoa ja saat kerralla toimivan talon. Kuningastaloilla on tähän tarkoitukseen suunniteltu oma tuote, Kuningasmittaus, jossa suoritetaan mittaukset jo rakennusvaiheessa ja konsultoidaan sekä neuvotaan parannettavista kohdista. Kun rakennus on valmis, kohde mitataan uudestaan. Kuningasmittauksessa ilmoitetaan myös ilmavuotoluvut, joita tarvitaan esimerkiksi energiatodistuksessa ja muuttoluvan saamisessa. Tarjoamme paljon palveluita taloyhtiöille ja isännöitsijöille. Rivitaloasunnoissa on hyvä kartoittaa rakennusten kuntoa ja mahdollisia tulevaisuuden korjaus- ja parannustarpeita. Kun viat kartoitetaan ennen kuin ne ovat levinneet tai tulleet silmällä havaittaviksi, korjauskustannuksissa voidaan säästää huomattavasti rahaa. Raadon kohteessa pystymme esimerkiksi paikantamaan alapohjan vuotoalueet tarkasti, jolloin terveydelle haitallisen radonin pääsyä sisäilmaan pystytään tehokkaasti vähentämään. Tuotteemme ja niiden voimassa olevat hinnat löydät helposti kotisivultamme. Soita minulle tai lähetä sähköpostia, niin varataan sinulle sopiva tutkimus ja ajankohta.